Minkälainen pelimies ja persoona on Teemu Venäläinen? No, Teemu Venäläinen on ennakkoluuloton ja vikkelä Vipeltä ja Kendon puolella, että pyrkii puolustamaan ja avaa pelimaansa hyvin ja hyökkäämäänkin sitten pyritään ehtimään. Että kentän ulkopuolella niin aika iloinen ja rento kaveri, että yritetään ainakin olla stressaamatta liikaa asioista. Näin se pitää tietenkin. Sä oot aika pieni kokoinen puolustajaksi. Oot sä huomannut, että tuosta olisi haittaa, kun ei ole sellainen romuluinen puolustaja, vai onko se sulle etu, että sä oot pieni ja vikkelä? No kyllä mä itse ajattelen ainakin niin, että se on ehkä kuitenkin etu, että ei ole nimenomaan semmoinen iso romuluinen, että mahtuu pienemmistäkin väleistä. Sä oot tehnyt aika kovia tehoja muun muassa ennen salibändiliigataivalta kaudella 2009-2010. Sä olit Divarin Itä-Lehkon toiseksi tehokkain puolustaja. Onko toi tehojen tekeminen ollut sulle aina luontaista? Mistä se sun mielestä tulee? No en mä sitä oikeastaan luontaisen pidä, että en nyt mikään pistelinko on omasta mielestä ainakaan koskaan ollut, että mitä nyt tulee, niin tulee sitten ihan bonuksen siihen päälle. Että totta kai on se kiva tehdä pisteitä myöskin muun pelaamisen ohella. Sä oot Helsingistä ja Tapanilla eräkasvattaja, niin mistä sut bongattiin nimenomaan Loviisaan? Siinä on kuitenkin pikkusen matkaa Helsingistä. Mä luulen, että keskinäisistä otteluista niin niiden perusteella sitten otti Loviisa yhteyttä ja lähdin sitten vähän katselemaan, haistelemaan uusia tuulia ja on ollut oikein tyytyväinen. Niin ilmeisen hyvin olet viihtynyt, koska nyt on 3. kausi jo tuurissa menossa. Mikä tuosta Loviisan joukkueesta tekee niin mukava? Meillä on hyvä porukka, hyvä yhteishenki. Siellä uskaltaisin väittää, että kaikki varmasti viihtyy. Jengissä on helppo olla ja pelitkin mennyt suhteellisen hyvin. Totta kai niissä on aina parannettavaa, mutta ei voi valittaa. Tuo on aika värikäs persoona myös toi teidän päävalmentaja Iiro Parviainen. Minkälainen se sanoo, että se on ottanut vähän sut silmätikuksi, niin minkälainen heppu se on? No se yrittää ottaa mut jo silmätikuksi, että myönnetään, että muutaman kerran on sitten onnistunutkin, mutta värikäs kaveri on ja omanlaisena huumori omaava ja sanotaan näin, että kyllä hänkin osansa sitten aina saa, että osataan antaa takaisin päin. Viimeinen kysymys on tämmöinen aika mielenkiintoinen, kun taustatyöt on tehty, niin Terhi ja Oulu, mikä tarina tässä on taustalla? No, mä arvasin, että tää tulee, että siinä pienen jäynän jekun kohteeksi jouduin ja menin ansaan, sanotaan näin, mutta on sitä vielä itse asiassa näinäkin päivänä nauriskeltu sen perään, että en lähde sen enempää avaamaan tätä jäynää. Ilmeisesti mitään Terhiä ei koskaan ollut olemassa. No, myönnetään ei ollut olemassa.